Moikka ja hei, tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on kertoa, että mitä luontokuvaajan repusta löytyy. Eli siis millaista kalustoa mä itse käytän, kun maastossa liikun. Mä tein aikanaan helmikuussa 2020 tällaisen samanlaisen videon, jossa esittelin silloisen kalustoni. Se oli itse asiassa ensimmäinen ja myös toistaiseksi viimeinen toivomusvideo. Toki jos just sinä haluaisit, että tekisin jostain teemasta tai aiheesta videon, niin laita vaan kommentteja tai laita mulle suoraa viestiä vaikka Instagramin puolelta, niin katsotaan, pystyykö järkkäilemään toivomusvideon. Ennen kuin lähdetään kahlaamaan tätä meikäläisen kalustoa, niin kuten sä hyvin tiedät, niin arvostaisin suuresti, jos laitat kanavan tilaukseen ja sitä kautta tuet tämän pienen, täysin suomenkielisen luontokuvaukseen keskittyvän kanavan rakentelua ja tulevaisuutta. Eli ei muuta kuin viimeistään tämän videon jälkeen käyt laittaa tilaukseen, niin taas mennään yksi pykälä eteenpäin. Pikkuhiljaa mennään eteenpäin, se on ihan selvä juttu. Mut nyt mennään siihen pääaiheeseen. Eli minkälaisella kalustolla meikäläinen luonnossa liikkuu? Aloitetaan rungoista. Tässä on mun pitkäaikainen haave. D5. Ei edusta enää kovinkaan modernia teknologiaa. Ennen kaikkea kyseessähän on peilillinen kamera. Ja mä siis edelleen kuljen peilillisten kameroiden kanssa. En ole vielä hypännyt peilittömiin. Mä voisin tehdä oikeastaan tästäkin teemasta yhden videon, mutta joka tapauksessa meikäläisen ykkösrunko, monivuotinen haave D5 kulkee käytännössä aina mukana. Mä oon ollut tosi tyytyväinen tähän. Ostin tämän käytettynä. Tää on prima kappale silloin kun mä tän hankin ja edelleen katson, että tää on prima kappale. Erittäin kova sotarauta, kelissä kuin kelissä. Ei tarvitse miettiä, että haittaako vesisade tai joku vastaava. Tää on tehty käyttöön. No sitten toinen rungoistani on D850. Tämä oli myöskin semmoinen pitkäaikainen haave. Miksi? Mä en paljon kuvaa, mutta aina aika ajoin, kun tilanne on sellainen suosiollinen tai joku idea syttyy ohimossa, niin mä kuvaan maisemaa. Ja 8,5 maisemarunkona ihan briljantti. Tänäkin päivänä on todella kelpo peli, jos hakee maisemakameraa. Ostin tämänkin käytettynä ja olen ollut tosi tyytyväinen tähän hankintaan. Tulee tosi vähän käytettyä, mutta sitten kun sä oot maastossa kahdella rungolla, niin se tuo kyllä semmoista tietynlaista toimintavarmuutta ja myös väljyyttä siihen tekemiseen. Eli mulla on käytännössä siis 2 runkoa, jotka oikeastaan löytyy aina mun repusta. No sitten GoPro 7 Black, vanha kuin mikä, mutta toimiva. Eli tää on mulla monessa mukana. Te olette nähnyt, jotka olette seurannut kanavaa, niin tällä on painettu vedessä ja ei nyt veden alla, mutta vedessä ja sitten vaikka ja missä. Mä oon ostanut tänne GoProhon myöskin suotimia. Näillä saadaan kirkkailla keleillä vähän kivempaa kuvaa, kun otetaan videota. Suosittelen. Nyt näitä saa halvalla. Ja en mä tiedä. Mä oon ollut tosi tyytyväinen. Toiminta varma, paitsi kun tulee pakkasta, niin sit on murheita, koska nämä akut ei vaan kerta kaikkiaan kestä. Viime helmikuussa olin saariselällä, 28 astetta pakkasta,
en pystynyt käytännössä työskentelemään ollenkaan tämän kanssa. Harmitti, mutta se on näiden GoPro-kameroiden murhe. No sitten, oikeastaan viimeisin hankinta on tää drone Mavic 2. Olen tosi tyytyväinen tähän. En ole kauheasti käyttänyt. Itse asiassa vähän yllättävänkin vähän on käyttänyt. Mutta mä luulen näin, että lähiaikoina drone on ilmassa ennen näkemättömän paljon. Nyt Mavic lykkäs uuden version Mavic 3, ja se on ihan pedon oloinen. Mutta en mä siihen aio vaihtaa tätä, vaan kyllä mä meen tällä. Ostin myös tän käytettynä. No okei, eli tässä nyt oikeastaan tää meikäläisen runko, eli kamerapuoli. Ja sit näitä YouTube-videoita mä teen Sonin ZV1:llä, joka on siis tuolla. Yes. No sitten, millaisilla opiskoilla meikäläinen maastossa riehuu? Todella pitkäaikainen haave. 600 millinen valovoima nelkku. On raskas kuin synti, mutta todella piirroltaan kaunis. Ei kauhean ketterä käyttää, mutta kun mietitään sitä meikäläisen käyttöä, niin mähän istuskelen paikalla, oon kojukuvaaja, niin silloin tää on ollut kyllä niinku paras mahdollinen opiska meikäläiselle siihen mun tekemiseen. Mutta kyllä mä sen sanon, että mä kaipaan myös lyhyempiä millejä, ja oon tämän vuoden aikana huomannut, että Zoom-opiska tämän rinnalle olisi tosi kova juttu. Mutta 600 millinen antaa mahdollisuuksia, ja harvoin tulee tilanne, että ihan kauheasti harmittaa, kun millit loppuu kesken. Eli kyllä se vähän niin on, että nisäkäs kautta lintukuvaaja tarvitsee niitä millejä maksimaalisesti, ja sitten kun valovoima on nelkku, niin se on ihan kova kompo. Mutta 402.8 tai 600 nelkku, niin ne olis nyt ne, jos haluat niin kun satsata todella huippuopiskoihin, niin jommankumman näistä mä ottaisin. Et sitä 500 nelkkuu, niin ymmärrän, se on ollut monella käytössä ja moni tykkää siitä. Mutta mä oon ollut tosi onnellinen, että mä otin sitten kuitenkin se yhden askeleen eteenpäin ja otin tämän 600 nelkun. No, sitten mulla on pikku zoomi. Nikkorin, katsotaan, laitetaan silmällä sitten näkeekin. Nikkorin 24 70 milliä 2.8 valovoima ED-VR. Eli tää on tästä opiskasta se tuorein versio, piirroltaan törkeen hyvää. Mihin mä käytän tätä? Kyllä mä käytän tätä lintukuvauksessa, mä käytän nisäkäskuvauksissa, ja oon mä tällä myös ihmisiä käynyt kuvaamassa. On tosi monikäyttöinen, moni sanoo, että just tää 24-70 milli on siis tosi optimaalinen pikku zoomi. Eli erinomainen, ai niin, ostin myös tämän käytettynä. Siis niin kuin huomaatte, niin mä oon ostanut oikeastaan ihan koko mun kaluston käytettynä, koska toi 600 nelkukin oli käytetty. Mut tällä painetaan tosi usein ton kakkosrungon kanssa. No sitten mulla on maisemalinssi Nikkorin 14-24 valovoima 2.8. Eli tällä sitten painetaan laajakulmaa, maisemaa. Siinä se oikeastaan on. Mut oon mä tän kanssa myöskin leikkinyt vähän lintukuvauksen saralla. Ne leikit ei ole vielä ihan kauhean hyviä ollut, mutta kiehtovaa, tosi kiehtovaa kuvata lintuja laajakulmaopiskalla. Mutta joo, kova peli, tämäkin käytettynä. No sitten, mulla on myös suodattimia.
Mulla on tohon 2470 tämmönen polarisaatio, suodatin hoijan versio. Suosittelen, saa esimerkiksi merenpinnan, järvenpinnan kivasti heijastukset pois. Tulee ihan erilaista jälkeä. Ja okei, suodattamme on monen tasoisia. Tää on nyt varmaan sieltä korkeimmasta hintaluokasta, mutta kyllä mä satsaisin laatuun, koska nämä suodattimet kestää siis aikaa. Jos sä pidät näistä hyvää huolta, niin näiden vaihtoarvo on kohillaan ja ei nää miksikään mene. Eli aina on kysyntää. Tän mä oon ostanut kyllä ihan uutena. Yes. Ja sitten mulla on tohon laajakulmaopiskaan näitä haidan suodattimia. Mulla on 2 vai 3 ND-suodatinta plus sitten polarisaatiosuodatin. Mä en nyt lähde näitä tästä rykimään. Nää on aika haastavia käyttää, mutta niin kuin huomaatte, niin kokoa piisaa. Silloin kun ollaan 14-24 millisellä, niin suodatin on 150 milliä leveä. Eli tämmöisellä pienikätisellä kuvaajalla, niin nämä on pirun haastavia käsitellä. Mutta kyllä, sit kun ne saa niinku viritettyä ja pääsee tykittää, niin jälki on sitten kyllä sen mukaista. Ja näitähän liikkuu aika harvoin tarjolla. Noikin on kaikki ostettu käytettynä. Tosin hankintamaa oli Saksa. Yes. Eli siis millä kalustolla mä liikun? Niin mä liikun tosissaan 2 rungolla, GoPro-kameralla, sitten tuolla ZV-llä, 3 opiskella ja vähän niihin suodattimia ja sitten tuo Mavic pörrää ilmassa. Mut otetaan vielä repun täytettä lisää. Mulla on tässä nyt mun 3 jalustasta 2 näytillä. Eli mä ajattelin, että mä teen ihan oman videon jalustoista ja sitten muista käytetyistä niin kuin opiskan alla pidettävistä jutuista. Vähän epämääräinen ilmaisu, mutta selvii sitten siitä videosta, minkä tykitä jossain kohdassa ulos. Eli hei, tässä on Gitson Traveller Series 3. Ostin aikanaan tämän itselleni, kun reissasin ulkomailla. Tämä on kevyt, ehdottoman vakaa ja erittäin miellyttävä kaiken kaikkia käyttää. Mutta kun siihen aikaan olin enemmän lintumies kuin kuvaaja, niin hankin keskiputken. Tänään en enää hakkisi sitä. Ja sitten tietenkin meikäläisen luottokiikku Sirius. Tästä puhutaan lisää. Tästä komposta puhutaan lisää sitten siinä seuraavassa videossa. Sitten mulla on aika usein ton ZV:n tai GoPron alla tämä Gorilla Body ja Ulanzin kuulapää. Erittäin kova kaksikko ja mikä on tärkeintä, niin tää on ollut kyllä tosi luotettava käyttää kaiken kaikkiaan. En paljasta nyt kaikkea, vaan pidetään jotain myös siellä seuraavassa videossa sitten kuultavaksi. Ja sit tosissaan ton ZV:n alla nyt on toi muin 2. jalusta, eli Manfrotton B-Free. Esittelen senkin sitten siinä toisessa videossa tarkemmin. Eli hei, tässä meikäläisen kalusto. Painaa kuin synti, mutta mä oon ollut tosi tyytyväinen mun valintoihin. Ehkä se perusjuttu tässä kaikessa on siis se, että kaikkea ei tarvitse aina ostaa uutena. Voi ostaa ihan hyvin käytettynä, niin kuin mä teen. Nää on kalliita työkaluja, niin jos jaksaa vähän aikaa odottaa, niin yleensä saa sit markkinoilta tosi hyviä. Ja niin mä oon tehnyt. Mut jes! Jos tuli kysyttävää, laita hei kysymyksiä tuohon alle ja saa olla suoraan yhteydessä. Löytyy Instagramin puolelta, löytyy Facebookin puolelta. Jes, tässä tällä kertaa tämä video.
pitemmittä puheitta, hei, iso kiitos kun katsoit tämän videon. Se on kuule seuraavaan videoon. Morjens!